Okei, haluuks joku tehdä intro? Perkele. Okei. EASHL 6. Tos näyttää tällä hetkellä... Joo, ei nyt niitä yskimisiä. Niin näyttää, että... Hei. Täällä vitos divarissa tommonen kausirekordi 4-0-0. Ja juttu menee nyt siten, että jos me lähdetään kahden pelin jälkeen siitä asemasta, että yksi piste olisi matkaa divisionamestaruuteen, niin pelataan kolmaskin peli tähän episodiin. Ja mennään tänne näin, tuot näkee vielä alhaalta kokonaistilastot 38-0 viimeistä 10 peliä. Pisteitä. 9-1. Ja sitten kun mennään tänne koppiin, niin täällä on sitten samat äijät paikalla kuin edellisellä kerralla. Johtaja on magneetti niin kuin aina. Ja sitten meillä on täällä nämä muut hullut äijät myöskin. Mitä? Ei esittelyitäkö? No, haluatko nyt näin välttämättömästi? Se oli Ahtola. Aina sitä nappia. Olikohan Aho-veli opettanut? Sieltä se lähtee heti. Eli myös vieraileva tähti on paikalla täällä. Ai oikein mikä. Jaha. Jaha. Ihanaa. Iko tiimi ton. Herra, mun on ollut hyvä moraali. Monipuolista aloitusta luvassa sitten. Se vasen tappi liuska. Vähän Ben Amoria piti viiä maalille. Mulla on muuten vähän... Oliko viivettä? Ei sitten. Vedän nyt tällä puhelimella numero 4, niin en tiedä mitä voi... Mulla on ainakin hirveä viive. Toni! Onks joku pirkka modemi, kun se oikein toimii? Ai. Onko 5-1? Ei 5-1, kun 9. Kyllä. Hei. Mitä helvettiä? Koittakaa nyt puolustu. Oli melkein maalissa. Pitäis varmaan editoi aina ne semmoset heinäsyrkkää äänet on. Ja sitten aina kun mainitaan, ettei oo kavereita, niin joku viulumusiikki siihen. Kappuunta se Haltitselle rakee, se yritti lämärisyöttöä koko ajan. Mitä? Yritti lämärisyöttöä se Haltitselle. Oho. Kuka puuttuu kentältä? Minä, mul meni poikki. Nyt me voidaan voittaa tän, meillä ei enää remontaa. Ei siitä oo muuta hyötyä, kun se kuvaaminen. Se on kameramies, mutta se vie silti yhden pelipaikan täällä. Oliko hieno? Oliko? Oli. Oli. Kuka tuuletus oli hieno. Remo ei nähnyt edes meidän hienoa maalia. Nyt tiedät, miltä musta on. Nyt kerrankin lupaan tuolta hommasta, mitä se tapahtuu. Remo heittelee taas tavaroita. Onpahan materiaalia siihen spesiaalivideoon taas. Niin. Sun pitäis alkaa heittelee niinku tarkoituksella niitä tavaroita, niin se olisi hyvä spesiaali. Nyt oikein. Mulla ei näy pisteet. Sitten me tehdään tämmösiä maaleja, niin ei oo kuvausta päällä. Mä hymyilin silleen, että hampaat näkyy. Mä haluan, että... Voi jumala! Keltaiset hampaat. Näitä voititte, hienoa. Joo, mä tein 3+1. Mä olin se... Mä tein nyt... Hero! 1+1. Hero! Paljon se päätty? 5-1. 5-1! Pitääkö... Joillekin tulkata, että mitä se hero tarkoittaa. Sankari, älä... En mä tiedä, joillekin vois tulkata sen, mitä tarkoitti, että silloin kun mä olin paikalla, niin me oltiin tappiolla. Sitten sen jälkeen jyräytitte. Menee. Christian sai 3 pinnaa. Kato! Remo, vaihan mun mieleksi paita. Kai on tarrakuvi. On joo. Saada vähän pa... Ei, toi ei mä mun päälle ihan oikeesti. Unhan noita. Mitä te pelaa maalitikkiä? Mulla on yks... Kyllä. Noi puhutaan sua maalitikkiä, eli 2-2. Nipu. Mä pistin mun teille. Hyvä, jos on kaveri... Mut eihän ne pelissä kuulu kuitenkaan. Haikaa kokoelmaa. Ja sieltä niin, Lindeliä saa. He's on fire. Joo. Mä otin aloituksen vaan. Tuokaa... Juu. Vahtosa. Kenelle muotti? Joo. Jos näin kysyy jotain, niin silloin pidetään turpa. Pada! Vakaa niin helvetissä. Jumalauta, et mene koneella! Ajatiks sä break? Oli vähän break. Sä oot juntti! Sano multakin, että se on juntti. Remo, missä sä olet? Mä koitin hakea paikkaa, semmoista ovelaa paikkaa sieltä. Mä sulle mut jätettiin ihan paikka täällä. No niin, Remo. Ei tommos voinut kuoltaa, se oli vaan kääntynyt siihen silleen hölmösti.
Remo kuittaa, että voidaan voittaa tää. Remo suutuiks ajan? Näköjään kun se vähän sooloilee tää. No se hyö syötiin. Oli hieno syötti. No se on oli tämmönen perus. Siellä teidän lukiossa jotain epämoraalisia vikkuja. Nyt on. Menee hyvin. Mä en pysty pelaamaan yhdellä kädellä. Missä se toinen käsi? Puhelimessa. Sillä on ousus. Mitä sä teet? Oli läpi. Sitten tollu. Oi! Kyllä maali. Pahalaan hei. Hei, kumpi tuli? Taas silloin kun mä oon boksis. Joo, kyllä 10 ekeä maksaa vähän sama. Mä sorat saa ideas. Ei! Miten? Se ois menny varmaan. Niin, mutta se Niko on se mun Ahtola, mitä olin kertomassa, niin että se jätkä, joka sanoi, että alkoholi, tai kysymys oli, että mikä on viinaisuuden takia alkoholijuomat on suosittu, niin se vastasi, että säilyvyys. En mä näitä tahalleen tee, uskotteko? Onhan se taas Lindeli edes. Sillä on mutee vissiin päin. Joo, siellä on varmaan kimpus. Tullu hakkaamaan, vähän niinku remoa sitä pöytää, vaan mitä nyt hakkaskaan visko tavaroita siinä kun se hermosti. Se oli mun vaatekaapin seinä. Moi, kuuluko mun kun mä puhun puhelimessa? Ei kuulu. Ei kuulu. Eikö siis valitettu? Eli ne asu päässä teistä ennen. Tai... Mä jäin tohon niin niinku heinäsirkkojen kanssa, että en tajunnut. Mä vähän tiesin itekin, eikä tossa ei ollu enää pelastettavaa. Sun pitäis olla nyt hiljaa, ettei sä sekoitat tää Remon pää. Voinko mä laittaa ton videolle? Älä mielellään pisi, jos kävis sinne linkkaamassa nää videot. Niinpä! Vaikka mä ajattelin, että siihen pitäisi tehdä profiili, että sieltä voi käsin se kysymyksiä. Kyllä se nyt olisi se arvosta, että... Niin ja tiiäks mikä oli parasta, että just äsken tuli maali. Arva kuka teki, no se ei oo kyllä yllätys. Sensuroi, että pistää jotain ääniefektiä tai jotain, koska... Voi että mä keksin kyllä jotain. Heinäsirkkoja. Kyllä mä keksin joo heinäsirkkoja. Vähän semmosia voimistettuja heinäsirkkoja. Tää on vähän huono, kun puoli tässä, kun mä oon täällä. Niin, mikä Jerry tohon maalin kohdalle tuli? Hiljaa, nyt hiljaa, täällä on niin lihajaa. Äksää! On taktikaan lukee niinku joka video. Puhutaan helikoptereissa. Ei mua kiinnosta. Kyllä mä voin tunnustaa, että mä en oo ikinä pelannut mitään sotapelejä. Mutta en tiedä, onko siinä pelissä mitään statsia, että se koskee kiinnostaa. Niin, hei, kodissahan olisi kanssa statsia. Ei. En mä tajun niistä pitää, en mä kiinnostanut. Gilded Ratio. Thompson on kans. Oi. Hieno. Jaano. Hali. Minä. Hei, käyttäjistä ei vitsailu. Se on pyhä asia. Jumala noilla hinduilla, ei kun islameilla. Oi. Miksi teit taas maali? Leikku islameille, eikö? Taitaa olla semmoista... Eikö se ole semmoista real life kodia siellä? Mä olin sanomassa ihan sama. Siellä voi tulla taktikan tukemaan. Muista kuitata, jos semmonen tulee. Ei se. Joutuu kohti sotaa ja sitten, että täällä on ydinsodan vaara, niin tulee mieleen vaan taktikan tukemaan. Jos ikinä pitänyt painaa NHL 400, tää on kiinni, mutta tein niin. Pitäis varmaan joku mennä johonkin anonyymit kutiin pelaajat ryhmään. Vertaistukea. Ai niin, se on Kopitar. Näyttää on samaa. Sainko Remo Trofi? Kopitari Anssi. Mä sain siinä edellisessä osassa sain. Aha. Anssi on kyllä. Mä en oo saanut sitä. Oon muuten kerran käynyt siellä Anssin valtiossa tuolla Sloveniassa. Remo, voisiks tulla nyt tänne koppia, eikä selitä siitä Slovenian historiasta? Remo, osaako kysyä, että jos on koulussa kysymys, mihin voi vastata hyvin yhdellä lauseella, niin vastaatko siihen yhdellä lauseella vai semmoisen ylipitkä vastauksen? Että mä yleensä vastaan siihen yhdellä sanalla, vaikka siihen voisi vastata yhdellä lauseella. Niin, että meillä on pelinumero 3 nyt sitten, koska täällä on nyt sitten divisioonavoitto katkolla ja sitten trofit, koska
tappioton kausi olisi. Näiks? Ei, kun sano, että oli. Mä pysyin mahdollisimman hiljaa siellä kassalla. Niin, se oli siellä jono edessä ja veti juoksua enää. Niin, mä vedinkin. Mä olin siellä vaan... Ei noin. Hei, viive. Oikeesti? Hei, onko viive? Olisit sanonut, että sä et osaa, tai olisit kirjoittanut, että sä en osaa puhua. Että on vähän tämmönen sosiaalisuusvamma, että kirjoitat sen nimen. Sä ootte sitä kuitattua. Kui? No. Miks mä lähettis? Jaa. No, mä lähin sitten jo, mut no, pelakkaa sitten. Ai jaa. Miks sä lähit tästä? No kun mä sanoin, et viive kuitattaa. Miks ei kukaan kuunnellut tota? No ei me enää lähet. Oliks nyt vähän nyt kyllä osu ahtulat omaan nilkkaan tossa? Kaikki puhuu ja kukaan ei huomannu Lindeli Esaa, joka sanoi viive. Tässä on kyllä, jos joku ois kuullu jossain NR-junossa sanaa Remo, niin ei ois varmaan tunnistanut kyllä ku... Häh? Ja katkes. Niinpä, mäkin olin sinne efektiin välissä katkes. Loikkaus. Ok. Esto. No, minun ja sadan pitää hoida tätä peliä. Siinä oli Remolta puolustus highlight. Kyllä. Huomasitteko te, että nää on muuten hulluja? Ei. Niin, NR on osa sanonut nimen Remo, niin sitä ei olisi kyllä varmaan tunnistanut, kun se on yksi yleisimmistä miehen nimistä kuitenkin Suomessa. Meidänkin koulussa on joku varmaan 30 Remoa. En oo kyllä minäkään ikinä nähnyt niinku elävänä toista saman nimistä. Elävä Remo. En oo kyllä itse asiassa kuolluttakaan. Mä oon kyllä vaan kuullut semmosena. Mä oon kuullut semmosista henkilöistä. Mä en nää ketään ja kukaan muukaan Remo ei nää ketään. Jos mä pistän Elite Prospekti hakuun Remo, niin sieltä tulee kai joku 95 hakutulos. Niin, mutta kun se on jotain niitä sveitsiläisiä. Niin, ne on kaikki sveitsiläisiä. Niin, säkin oot sveitsiläinen. Eikö sä muista? Tee Mannerheim. Sulla on nyt Mannerheim, mutta on vähän väärää tietoa. Höy. Ui, potti hoitaa. Hoida potti. Ui. Meidän pitää voittaa tää peli sportimiehien vanhoilla maaleilla. Klassisella kalastelulla ja pullamaaleilla ja snaipeilla. Sportimiehet, siinä on kyllä... Sportimiehet! Mistä se... Haluan kysyä, mistä se nimi tulee? Keksin. Ei kun eipä keksin, se oli se... Perhana. Semmonen kuin... Se joku äijä. Niin, koska eihän täällä Suomessa ole kuin yksi santeri. Toinen etukulma snaippi tolppa. Niitä remoja onko joku 30. Per joku 15 tai joku. Meillä on ainakin muutama remo. Ne on kaikki vähän samanlaista. Tekeekö statseja? Oi jumakaan. Okei, okay, jotenkin me selvittiin tää eka erä vielä nollasta. Mä en kyllä tiedä miten. Eikö sä suuttunut siitä, kun sitä... Suuttunut kun opaa lisäs. Mä muistan kun... Se en mä et muista enää. Piikeissä oli se. Ai. Yksi nolla. Ois speed testi. Missä kuuluu aina se... Oi jumala. Siis jotenkin tulla. Ahtavaa sieltä kuuluu. Se oli semmonen puntilamaali. Ei vielä. Mä oikein nyt tajunnut, miltä susta tuntuu näissä. Lindel syötti. Tarkoitukseni ei ollut tehdä omaa maalia, vaan puolustaa. Teikö sä oman maalin? Lightning on salama. Ei oo. Ei oo paljon. Voi jumanko. Kato, oi. Uskomatonta, me mentiin johtoon näitä äijää vastaan. Siipiveikko. Tää ois ollu ennennäkemätöntä NHL 500. Ois joo. Ja toisen erän jälkeen käsittämättömästi. Eiks Kilmoro 87? Kyllä. Kato Eevi, kun sitten meillä on niinku reilusti enemmän hyökkäysaloja aikaakin vielä. Miten? Paljon peli? 2-1 johto. Arvo, kuka on tehnyt maalit? Puntti. Joo. Onko Puntilla maaleita? No se eka oli. No oli se eka kyllä vähän. Toinen oli läpi. Se oli hieno just. Se oli legi. Mä tähtäsit siis sinne. Ei tähdännyt. No sitten. P
taas. Oi oi, 51 toinen. Ei oo todellista. Sieltä tulee Christian. Niin. Taas syöttö. Ja vahvistuspunti. Samanlainen. Samat syöttöjä. Käsittämätön. Joo. Ja sitten kala. Mitä asiaa? Mitä asiaa? Millainen sää on? Seuraava hailatti meidän maalivahdista. Ei kun niistä, kun ne ei oo tehnyt paikoista. Tulee kaksi tolppaa. Niin. Ois tullut. Okei, tää kattoo uusinnat, elikkä tätä vastaan saa pelata loppuperin aikaa. Selvä, moraali kestää. Mikäs oli se NHL Blacklist? Se on ihan paska meistä. Siellä niinku mukamas... Siellä oli ihan ihmeellisiä syitä, että minkä takia niinku... Mitä se nyt olikaan. Niin, että sitä, että kattoo kaikki uusinnat. No niin, se nyt on. No ei varmana. No, siis on oikeesti sairaan rahita, jos kattoo oikeesti kaikki uusinnat. Paitsi sit, kun tekee ite maalin. Tai niinku vastusta tekee maalin. Sitten ei kato. Tekee sille maalin siis. Mut niin, niin. Voi junkaa. Eihän se on niinku mitenkään kielletty. Ei, mut jos kattoo kaikki. Niin ja sit sen takia, että ei paina highlightia, että haluu niinku pelaa niinku realistista peliä, missä on pelikatsoja, niin joo, blacklistille siitä saatana. Ei tossa oo mitään järkeä. Kyllä mun mielestä saa kattoo animaatiot, jos haluaa. Kerro syy siihen. Mitä? Miksi? Miksi synkronin on blacklistille? Se on ihan... Ai miksköhän? Oh joo! Tää on taas tää sun moraali taas, vertaat niinku... Siin ei kumpikaan hävii. Ei niinku... Ei no. Synkrottavaa ja synkroja. Niin, mut siinä tuhlautuu sen aikaa, joka on niinku... Niin, mut tuhlautuu uusintoja kattoo. Miten tommosen voi tehdä? Niin. Mä en edes ite tiedä, miten tommosen maali pystyy tehdä. Otetaan tää katsojen haltuun tää kysymys, saa kommentoida. Että mitä mieltä olette tällaisesta. Eihän siinä mitään aikaa tuhlannu, jos se rekordista välillä. I don't think so! Teillä on kyllä moraali pielessä. Ei! Ei sit ois varmaan tullu maaliakaan. Lindeli Esa ei saanu avokaisesti. Mutta kyllähän tää nyt vaan jotenkin tuli hoidettua. Noniin, maalivahti pois. Maalivahti, nyt on moraalita toimintaa. Eiku, on sit on aloituksessa. Toi on niitä juttuja, joille mä vaan niinku en pysty nauramaan. Ai voi se synkrata. Tarvi ottaa noin vakavasti. Remo, tää on videopeli. Synkroviina voi olla niinku jollekin sillä niinku, et se on hauskaa. Niin et se voi toisen hauskuutta. Mä en tiedä oikeesti semmoseen, jotka niinku... jotka joutuu synkromisen kohteeksi. Ja heidän mielestään se olisi jotenkin hauskaa. En no, ehkä sen toisen mielestä. Synkroja mielestä, synkroja nauttii siitä. Ikinä ei oo häviäjällä hauskaa saa. No voi olla! Kyllä mulla on ollut hauskaa, vaikka olen hävinnyt. No. Jos se on legit peli, ei siinä mitään. Jos vastustaja ansaitsee voiton, niin sittenhän se menee niin. Ja sit hakataan vaatekarjoihin. Niin sit heitetään tavaroita saatana. Hauska videopeli. No. Mulla on hauskaa, kun mä pelaan. Aika kivalt näyttää nää meidän viimeiset pelit. No joo. Remo masentu. Lopetetaan video tähän. Viimeisenä sanoina, että vaikka täällä pelataan samassa joukkueessa, niin ei täällä moraalinen toiminta ole kaikilla ihan samalla tasolla. Eihän täällä kukaan tosissaan oo. Niin, mut... No... En mä jälleen sanoa, mutta... No joo. No niin, antaa Remon olla. Anteeksi. No niin, hei, onko loppusanoja? Ei hei. Kai tää jatkuu vielä vaikka nauhoitusta. Remo ei pysty olemaan moraalittomia kanssa tekemisessä. Se oli vaan tarkas. Mä sain Jaaksin striimistä jotain Remon kanava, se on kyllä niin. Siellä puhuttiin jotain, se oli, just tuli striimi loppu. Se oli loppunut ja sit siellä oli joku, se oli se, joku narrifani ja Markus Player ja joku. Oli puhumassa se jostain, ja jostain NHL-kommunitystä sitten sanoin, että joku Remo Christian, niin että se on helvetin hyvä pelaamaan. Hyvä pelaaja. Niin ja sitten menit sinne mun kanavalle ja katsoit niitä videoita koko yö ja ihmettelit, että miten mä oon niin hyvä. Miten voi olla? No sä näit siinä yhdessä snapissa se, mikä siinä, se on meidän luottamusoppilas, se kyseli. Mikä se on semmonen modeli, mikä piti hirveetä ääntä se?
sitten ensimmäistä tulee kyllä niin ahtava, että kiekko meni läpi. Just. Pelastakaa nyt joku, tää meni tosiaan heille.